No niin, moro YouTube, tässä Otsku. Nyt ja nyt mä puhun semmosesta asiasta, mitä ihmiset tekee esim. Kun joskus menee vaikka kouluun sillai, niin joku voi ajatella sillai, että jos mä olisin jonkun tytön kanssa, niin no sillai, mitä vittua. Mä sillai, kun aina sanon, joo, toi on vähän ihastunut. Mitä? Siis kyllä mä nyt sen ymmärrän ehkä, että jos mä liikun jonkun tytön kanssa. En mä sitä ymmärrä, että kun joku tulee sanoa, joo taas, mä oon parisuhteesta. Siis oikeesti. Ei voi olla totta. Tää maailma kyllä muuttuu sit tosi paljon. No joo. Kyllä. Mutta joo, ei mitään. Nähdään YouTubeen.